Pienilläkin asioilla saattaa olla merkittäviä ja kauaskantoisia seurauksia. Kaukaisilta tuntuvista ideoista syntyy tarina ja lopulta tarinasta jalostuu käsikirjoitus. Mutta miksi jotkut tarinat jäävät elämään ja toiset taas eivät? Pitääkö niissä olla jotain, joka puhuttelee laajalti ihmisiä vai riittääkö, että ne ovat vain viihdyttäviä? Vai jotain tältä väliltä? Seuraavaksi kerromme teille sattumalta syntyneen idean matkasta kohti valmista elokuvaa. Viimeisenä opiskeluvuotena Lahden muotoiluinstituutissa oli tarkoitus tehdä 3 lopputyöelokuvaa, joista itse kirjoittaisin sekä ohjaisin yhden. Vastuuopettajani yllätti minut muistuttamalla tarinasta, jonka olin kirjoittanut osaston pääsykokeissa hieman yli 3 vuotta aiemmin, toukokuussa 2008. Yhtenä tehtävänä oli silloin kirjoittaa synopsis sekä piirtää visuaalinen kuva aiheesta. Siinä hetkessä mieleeni palasi tosipohjainen tarina, jonka olin kuullut 2 vuotta aiemmin Ruovedellä, Punaisen kuun aikaan kuvauksissa. Tuona syksynä kuvausten välissä satuin löytämään pinon vanhoja aikakausilehtiä Tonin isän kotitalosta. Yksi lehden artikkeleista oli otsikoltaan "Murha, jonka hän kuuli tapahtuvan". Jo pelkästään tämä dramaattinen lauseke kiinnitti mun huomion. Itse juttu oli 80-luvulla tehty haastattelu, jossa mieshenkilö kertoi lapsuutensa kotikylässä tapahtuneesta surmasta. Taustalla oli paikallinen sokea soittajamies ja tämän rakkaus nuoreen kaupunkilaistyttöön. Eräänä kylätanssien jälkeisenä iltana paikallinen miesjoukko raiskasi ja murhasi tytön sokean miehen kuullen ja upotti ruumiin järveen. Ruumista ei koskaan löydetty eikä syyllisiä vangittu. Paikallinen kalastaja kuitenkin vannoi löytäneensä uistimestaan pitkiä hiuksia seuraavana vuonna. Mitä pidemmälle juttua luin, niin sitä enemmän ajattelin, kuinka hyvä elokuvan aihe tarina olisi. Annoin lehden Tonille ja esittelin leffaideani. Tuon jälkeen Jermun löytämä lehti oli kulkenut mukanani 2 vuotta. Lahden tehtävässä olin kirjoittanut sen pohjalta synopsiksen sokeasta soittajamiehestä nimellä Yksin pimeässä ja piirtänyt kuvan, jossa mies oli rotkossa ansassa samalla kun oli kuullut tytön väkivaltaisen murhan. Viikkoja pääsykokeiden jälkeen kirje muotoiluinstituutista saapui. Minut oli hyväksytty ohjaajaopiskelijaksi Lahteen. Lehti kulki laukussani läpi Lahden vuosien, odottaen hetkeä, jolloin aiheesta voisi tehdä elokuvan. Ja nyt niin tapahtui, halusin tai en. Vastuuopettajani ilmaisi asian niin, että jos sen tekisi sokean miehen tarinaa, niin hän tekisi sen itse. Yllätyin, että aihe oli jäänyt niin hänen mieleensä. Ehkäpä se oli yksi niistä syistä, miksi aikoinaan pääsin kouluun. Ympyrä alkoi sulkeutua. Vuoden 2011 syksyllä kirjoitin lopputyöni käsikirjoitusta. Yksinkertaistin tarinaa ja ajoitin sen tapahtuvaksi 1 päivän sekä illan aikana. Nyt Mies, joka kuuli murhan, oli 12-sivuinen lyhytelokuva, jossa sokea Juhani tapasi kaupunkilaistytön 60- ja 70-lukujen taitteen maalaiskylässä. Maijan saapumisen huomasi myös paikallinen mopojengi ja lopulta tilanne eskaloitui tytön murhaan ja tämän upottamiseen Pauhaavaan koskeen. Näyttelijä Tommi Eronen tuli esittämään Juhania ja Elena Leeve kiinnostui Maijan roolista. Arttu Kapulainen tuli näyttelemään paikallisen mopojengin johtajaa. Kun se nyt on siellä, niin... Luokkakaverini Joonas Niemi tuli kuvaajaksi.
Aikataulujen yhteensovittamisen sekä tuotanto-opettajan painostuksesta johtuen kuvauspäiviä järjestyi lopulta vain 4, joka aiheutti tuotannollisia haasteita kuvauksiin. Kuvaukset käynnistyivät Metsäkylän maamiesseuran talolla Nastolassa, tanssi-iltamakohtauksilla. Käy. Sitä eukkoako sä etit? Kaupunkifliikat on kuulemma kiihkeitä, niin irtoa helposti. Turpa kiinni! Ja täällä ei sit ryypätä. Aikataulu oli erittäin tiukka, ja vaikka avusteet pääsivätkin ajallaan pois, venyi päivä suunnitellusta kello 21 purkuajasta lopulta puolille öin. Seuraavana päivänä kuvaukset jatkuvat Myllykulman kosken vierellä Orimattilassa. Voi se Aaron sen hakee. Kuvasimme kevyellä kraanalla ottoja elokuvan alkuun. Tämän jälkeen siirrymme kuvaamaan Juhanin kotikohtausta talolle, joka sijaitsi kosken läheisyydessä. Päivä oli jälleen erittäin hektinen, mutta kuvausryhmä teki hyvää työtä ja itse pystyin keskittymään ohjaamiseen. Kun päivä hämärtyi, siirryimme takaisin kosken vierelle kuvaamaan kohtausta, jossa Juhani oli heitetty rotkoon ja kuuli Maijan viimeiset kauhun hetket. Haimme naturalistista ja rujoa ilmaisua. Kaikki mitä tapahtui, piti tuntua siltä, että se vaan tapahtui, eikä ollut etukäteen suunniteltua. Maija! Olin innoissani tavasta, jolla Tommi roolinsa heittäytyi, ja tyylistä, jolla pyrimme sen taltioimaan. Maija! Meidän oli tarkoitus kuvata myös Otto, jossa mopojengi heitti Juhanin alashyiseen rotkoon. Koska emme voineet turvallisuussyistä käyttää oikeaa näyttelijää, eikä koululla ollut varaa palkata stunttia, päätin tehdä tempun itse. Tällä kertaa oli minun vuoroni tehdä hyppy tuntemattomaan. Kolmas varsinainen kuvauspäivä koitti ja palasimme takaisin Nastolaan maamiesseuran talolle. Käy. Ja Elena, siinä kun se posse tulee, sä voisit kerran katsoa Juhani vähän sillä, mitä nyt tapahtuu. Okay. Hyvä. Tämän jälkeen odotimme hämärän tuloa ja siirrymme läheiselle metsätielle kuvaamaan itse hyökkäystä. Harjoitus alkaa! Aloituspaikat! Olosuhteet olivat hankalat ja aikataulu jälleen kireä. Kesken kuvausten meiltä katkesi sähkötkin, kun seurantalon sulake ei ollut kestänyt vetoa. Mutta jatkoimme sinnikkäästi kuvaamista. Mitä helvettiä sä edes näet siinä? Saatana kaupunkilaisämmä! Meillä oli purku merkattu 9:30, mutta tekeminen venyi aina 12:30 asti yöllä. Lopulta raskas kuvauspäivä oli kestänyt lähes 16 tuntia. Seuraavana aamuna palasimme vielä uudelleen Nastolaan takaisin. Saimme kuitenkin kaiken kuvattua ja rankka kuvausrupeama oli päätöksessään. Mikä sinut Heinolaan vie? Olen menossa töihin loman ajaksi. Leikkaustyö aloitettiin vuoden vaihteen jälkeen Olen Kujalan Maija. ja sille oli varattu aikaa kuukausi. Keskityimme elokuvan äänissä siihen, että katsojat kokivat tapahtumat sokean päähenkilön kautta. Lopeta! Ja erityisesti lopussa, kun Maija koki julman kohtalonsa, Juhani kuuli hänen avun huutonsa hyvin läheltä, vaikka kohtaus tapahtui toisaalla. Katsellessani leikattua elokuvaa tein havainnon. Tarinan lopussa kohtaus tarvitsi jotakin. Jonkin vihjeen siitä, että Juhani selviytyisi lohduttomasta tilanteesta. Ehdotin vanhasta tottumuksesta kuvaajalle,
että kuvaisimme lisäkuvan, jossa Juhani pudottaisi huuliharppunsa maahan ja lopulta päättäisin ostaa sen. Vittu. Kuvasimme puuttuvan lähikuvan huuliharpusta Aika hyvä, vielä. Muotoiluinstituutin parkkipaikalla ja saimme siitä viimeisen niitin elokuvamme loppuun. Juha-Ilmari Laineen säveltävä melodia valikoitui elokuvan tunnusteemaksi. Ja se äänitettiin niin pienen tanssiorkesterin kuin jousisoittimien säästämänä koulumme äänistudiossa. Keväällä olin varma, että olimme onnistuneet. Ja koulumme lopputyöt näytettiin elokuva-alan ammattilaisista koostuvalle raadille. Heidän mielestään mies, joka kuuli murhan, oli näennäisen hyvin tehty, ja eräs heistä painotti jopa sitä, että ei kannattaisi koskaan lähteä tekemään epookkia pienellä budjetilla. Palaute oli pettymys. Ymmärsin, että riippumatta työn määrästä, et voisi koskaan miellyttää kaikkia. Mies, joka kuuli murhan, ja itselleni mieleen hankkeena, joka oli ollut erittäin raskas, mutta silti niin antoisa monella tasolla. Se oli projekti, joka oli avannut ovet kouluun. Ja se oli mahdollistanut sen luomisen tason, johon olin jo vuosia omalla tekemiselläni pyrkinyt. Eikä kyse ollut vain itsestäni, vaan niistä lukuisista ympärilläni olleista lahjakkaista ihmisistä, jotka olivat vaikeuksista huolimatta jaksaneet olla mukana, ja tekemisen palo oli ollut käsin kosketeltavaa. Tuo vaihe muotoiluinstituutissa oli ollut elämäni parasta aikaa. En vain sitä siinä hetkessä vielä ymmärtänyt. Horisonttiin oli ilmestynyt hanke, joka tulisi myllertämään elämäni. Kuin pauhava koski pinta kätki alleen pimeyden, jossa virta oli viemässä minua mukanaan. Sitä eukkoako sä etit? Kampilla... Sittenhän me kuvataan. No niin. Just tommoista, oota mennä! Vielä kerran! No, se oli se! Jälki Laffi! Sä oot kuollut! Okei.